Pikkuhiljaa pitäisi aloittaa. 2, 3. Alkaa mestarit asialla. Nyt tulee hyväkkää. Tuleeko byrokraattia? Ei tullut byrokraattia kummallakaan. Alkaa olla niinku... 1, 2. Ei tuli. Kiinnitys on! Ei kannattaisi ehkä lähteä niinku niinku tohon. Käydään läpi vähän jo. Niin. Jani, käydään vähän. Klassinen byrokraattiavaus, että toimii. Mennään oikeesti 1, 2, 3. Oi! 2-1! Tää alta vastaja on aina paha. Mä oon nyt pelaa niinku viimeiset. Enää ei lasketa. 3-1. En mä huono lähdin. Ei se ollut kova. Ei oo pieni. Yeah! Herran Jumala, Seba. Onneksi olkoon. Jätkä on reenannut vähän kyllä. Mä luovutan mielelläni finaali.